Joo. Sebastian vuorella. Meitä pyydettiin lähettää sulle viesti. Verroistoa, ryösti konttoria. Silivati seilaa, yksi juoksi pois. Korppi lähetti teidät vaan. 2 roistoa, istuu linnassa. Silivati seilaa, yksi petti ne. Ei pidä paikkaansa. 1 roisto vaan, piileksi kotonaan. Lauta nyt lähtee. Helvetti täältä! Sanokaa ne Korpille, että jättää mut rauhaa! Silivati seilaa, kohta kuolee pois.